millä ei ole mitään merkitystä. Tässä on meidän piilopaikka. Meillä on narua, vesi-ilmapalloja. Tostakin Jonna. Häh? Mahtuiskohan tänne lasta sisälle? Lasta mahtuiskohan tänne sisälle? Lapsi. Lapsi. No, ei varmaan. Eikä. Mutta tässä on pieni. Miksi sä haluat lapsen laittaa? Ajattelin vaan lähinnä tälleen niinku. Joo, näin. Mun kaverit on jättänyt mut tänne lukkojen taakse. No. Näin, päätti lähtiä. Vissiin lähti baariin. Siis se on semmonen sovittu jäyne. On kyllä. Onko se ruokaa? Koiran ruokaa, joo. No vähän kusettaa. Mulla täällä olisi pullo varalta, niin kyllä mä pärjään täällä. Hyvä, okei. Ei muuta kuin siitä oikein s**tumasta ilmasta. Onko täällä vegaanisia hampurilaisia? Haloo? Eli vegaanisia hamppareita, onko mäkin vegaan? Ei oo muuta. Ei. Miten se on mahdollista? No wrappejä löytyy, mutta ei hamppareita. Joo, no pistä semmonen McVegan sitten mulle. Oliko se kokissa? Vai mitäs mä? Onko se vegaaninen se kokis? No, mitäpä luulet? Joo, pistä semmonen. Hitaasti, mutta ihan vitu varmasti. Hevosen kerma kutsuu koiraa. Mitä? Kenen Marsu siellä on? Ota selvää, Jussi. Suojelasit pää. Marsu! Ei siellä ollut mitään Marsua! Ei ole Marsua siellä! Jussi puhuu. Mutta onkohan tuolla? Mitä vittua, mistä se keksi tämän? Auttakaa nyt saa. Näytä. Häh? Mihin se hävisi? Olli! Jos lysti on, niin kätes yhteen lyö. Jos sun lysti on, niin tömistele näin. Mulla on vaan semmonen painajainen, että se vaan lipsahtaa tuosta ja uppaa jonnekin mun maksaan tai jonnekin Maksaan. Niin maksaan. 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 Tuosta silmän kautta uppaa. Tuut jostakin aivoista, mutta kun se menee maksaan, niin mä en voi enää juo kaljaa. Pistettiin tänne muovirasiaan nämä kokikset. Siellä ne on. Käydään keittämässä jossakin paremmalla liejellä. Ei! Ei! Sokkakastu, mitä vittua? Sokkakastu! Mitä vittua? Ai vittu, sukkamärkä! Mitä vittua? Katsotaan joka video jotain uutta. Me ollaan ihan yhtä vararikossa. Monenlaisissa paikoissa oltu, mutta enpä oo ennen Mäkkäri-lattialla ollut matkalla. Sylkäsikkö näiskuu päälle? Joo, näkyy sut. Mä ollaan nyt autossa. Ja tää suklaahan on niinku auto. Tai niinku vois aatella. Niin sitten se niinku menis tälleen. Moro! Täältä oli teidän ruoka. Kiitos. Missä teippi? Missä teippi? Konsta, mihin aloita teippi? Missä teippi? Mennään taunaan. Taunaan. Mennään taunaan. Taunaan. Tässä ei oo mitään positiivista. Tää wasabi potkii kun Joo. myrkki. En mä tarvi. Kiitoksia, toka loppu. Kiitos! Kamaa tiikeri, näytä muno! Miten se meni? Hyvä päivä. Anteeksi. Auto. Joulun
mikä on kivaa. Simaa, vetelen, glögiä, himaan, hilaan. Aika liukasta meidän pizzeria. Onko pitäis siivua täällä? Ai silmää tomaattikastiketta! Mulla on silmässä tomaattikastiketta! Olli, auto! Auto! Olli! Ota pois! Mitä varten ne lasit on siinä otalla? Vittu! Virhe! Hei, ota tommonen pikkupallo. Tuo tosta. Paljon tää maksaa? Kuin nopea mennä? Mä aloin pois tää. Verkko, mä aloin heti pois tää. Vettä mit. Ei nyt tule este. Seis! Hidä! Seis! Seis! Pysähy! Joo, meillä on kiire. Pitäisikö mä vaan varastaa? Mä oon niin huomaamattomia, että se saattaisi vaan onnistua. Ainakin se on itsepana olkassa. Mikä on lompakko? On. Äkkiä. 30 €. Tiedän, että sulla on 9 € tilille, mutta siellä jalkapallo ei maksa 9 €. Tää maksaa 30 €. Ei mulla ole tämmösen varaa. Oli tää riittää ihan oikeesti. Tää menee urheilusta tää homma. Tää ei oo läppä, mä en pysty olemaan. Mä en edes purassu sitä. Ja mulla polttaa, mä en siis muuta tuntuu, että mä oksennan ihan just. Sä olet heikko. Ei se voi noin vaikean näköistä olla. Ymmärrätkö miten raskasta tää on? Ymmärrätkö? Mä oon ite tässä vieressä koko ajan. Very good. Very excited for this one. I can show you the excitement. Yes. Puolustas Ainolle paketti. Täällä on. Täällä on. Yes! Yes! Vittu jogurttia! Se olisi laitonta, jos me kannustettais teitä käyttämään vanhempien luottokortteja, niin älkää käyttäkö vanhempien luottokortteja, ymmärrättekö? Niin, tää en koskaan haivat teitä mitä enemmän tuo tullessa. Tai niinku tää avoimin mieli. Niin siis, et vastannut mun kysymykseen. Anna pitää nugettia, mä tuttaa. Oh my god. Mä voin ite tanssia, anna mun olla hetki. Haluat yksin taas? Joo. Yksin olla? Yksin vaan tanssia tässä. Yksin. Hei, älä jätä mua tänne. Olisitko pizzaa halunnut? Olisitko pizzaa halunnut? No en mä. Niin. Ai vittu sormi! Ai vittu mun sormi! Ai vittu mun sormi! Mitä helvettiä! Vittu äijä purree! Mulla itse on nälkä ennen.